Jaahas. Se on viikonloppu. 24. päivä marraskuuta 2023. Ja tässä tulee APA Doc, jossa puhutaan palkkakatosta. Kanavan nuoremmat, nuorimmat katselijat eivät välttämättä tiedä, mitä tarkoittaa suunnitelmatalous. Suunnitelmatalous tarkoittaa talousjärjestelmää, jossa valtio, valtiolla on kaikessa tuotannollisessa toiminnassa aina palkkojen muodostukseen asti kätensä pelissä. Tätä järjestelmää hän noudatettiin entisissä Itäblokin maissa, siis Neuvostoliiton satelliittivaltioissa ja Neuvostoliitossa. Ja tuo järjestelmä koki haaksirikon, joka sai päätepisteensä silloin 1991, kun Neuvostoliitto kaatui. Suunnitelmataloudessa on myös tehty tämmöisiä viisivuotis- suunnitelmia, miten talouden pitää kehittyä. Ne olivat olennaisia tässä suunnitelmataloudessa. Öö, valtiovalta siis piti kaikilla tavoin kätensä pelissä. Nyt tilanne on jäljellä olevissa sosialistisissa maissakin pääosin muuttunut. Muun muassa Kiina puhuu sosialistisesta markkinataloudesta samoin kuin Vietnam. Suomessahan meillä on niin kutsuttu vapaa markkinatalous, jolle olennaista on se, että markkinat määräävät muun muassa tulokehityksen, joka riippuu monista asioista, muun muassa tuottavuuden kehityksestä, yleensä kaupan suotuisuudesta kyseessä olevalle tuotannon alalle siis toisin sanoen raha ratkaisee kulloisessakin tilanteessa, että onko tuotanto kannattavaa. Nyt tämmöisiä uusia ilmiöitä on sitten tullut globalisaation kanssa, että jonain päivänä tuotanto voi olla jollain alalla kannattavaa, mutta seuraavana päivänä se ei sitä olekaan. Ja tällä hetkellä markkinat ovat menossa hyvin pitkälti uusiksi. Protektionismi on tulossa jälleen. Yhdysvallat tukee omaa teollisuuttaan. Se näkee, näkyy autoteollisuudessa muun muassa. Samoin Kiina. Eurooppa on hieman jäämässä jälkeen. Mutta puhutaan nyt muutama sana tästä suomalaisesta markkinatalousjärjestelmästä. Itselle on jossain määrin paradoksaalista huomata, että Suomessa oikeistolainen, ainakin juhlapuheessa vapaata markkinataloutta kannattava hallitus on lainsäädännöllisesti rajoittamassa vapaata palkanmuodostusta koko Suomen tasolla. Se on nimittäin suunnittelemassa lakia, joka estäisi valtakunnan sovittelijaa ja sovintolautakuntaa antamasta esityksiä palkkatasosta, jotka olisivat korkeampia kuin yleinen palkkataso. Ja kun puhutaan yleisestä palkkatasosta, silloin puhutaan vientipuolen palkankorotuksista. Eli on katsottu, että nämä vientiteollisuuden palkankorotukset olisi se yläraja, johon asti voidaan palkankorotuksia tehdä. Tämähän on selkeästi rajoittava laki palkanmuodostukselle. Se tarkoittaisi sitä, että niin kuin kaikki tiedämme, Nämä vientiteollisuuden palkankorotukset ovat kuitenkin olleet prosenttimääräisesti isompia kuin esimerkiksi naisvaltaisilla matalapalkka-aloilla. Tämähän tarkoittaisi laki toteutuessaan sitä, että näillä matalapalkkaisilla aloilla ei pystyttäisi kuromaan umpeen sitä käppiä, mikä on korkeampaan palkkatasoon toisilla aloilla. Eli se betonoisi palkkaeroja. Tämä on aika merkittävä tilanne kaiken kaikkiaan muun muassa ammattiyhdistysliikkeen osalta ja nyt siellä näkyy rakoilua jopa niin, että yksi keskeinen SAK jäsenjärjestö oli eroamassa SAKsta. Nimittäin SAKssa on jonkun verran ollut haluja Jatkaa neuvotteluita hallituksen kanssa. He puhuvat työelämän koordinaatiosta, noin kauniisti sanottuna. Mutta esimerkiksi tällä kyseisellä JHL, terveyden ja hyvinvoinnin työntekijöiden järjestöllä, ei ole ollut, koska se on juuri tällainen matalapalkkaaava. Siellä on jopa tapahtunut niin, että Tämän liiton puheenjohtaja erosi puheenjohtajan tehtävistä. Tosin siirtyi vain eri tehtäviin liitossa, mutta hän koki tämän asian niin henkilökohtaisesti. Mutta hyvät ihmiset, miettikää tätä kehitystä. Siis Suomi haluaa kahlehtia palkkojen kehitystä siis hallitusvalta haluaa kahlehtia. Mulla on vähän semmoinen käsitys, että jotkut nuoremmat poliitikot, jotka tässä ovat mukana, niin eivät tiedä tämmöistä historiallista taustaa tälle asialle ja heille on ihan ok, että hallitus lähtee rajoittamaan palkanmuodostusta. Että palkkoja ei saisi maksaa Enempää kuin esimerkiksi juuri tämä vientiteollisuuden palkankorotukset. Samalla se vie tältä sovitteluorganisaatiolta syömähampaita pois, jos ei pystytä kiperässäkään riidassa senttiäkään yli tuon tason tekemään palkkasovinto. Tarjousta. Se olisi aika kohtalokasta myös tälle järjestelmälle. Mä olen monta kertaa sanonut, että ammattiyhdistysliike monilta osin on jäänyt oman historiansa vangiksi eikä ole pystynyt kehittymään siinä määrin, kuin sen olisi pitänyt kehittyä ajan myötä. Mutta tässä kohtaa mun täytyy sanoa, että juuri viime vuosina ammattiyhdistysliike on tullut vastaan muun muassa tämän työpaikoilla tapahtuvan sopimisen myötä. Ja ensimmäinen askelhan oli se, että nämä keskitetyt tulosopimukset jotka olivat viime vuosina aivan järjettömiä tavallaan ennen sitä ei, niin, niin, niistä on luovuttu. Nämä, muuten, nämä keskitetythän kaatu siihen, että ei kaikilla yrityksillä ollut palkanmaksukykyä samalla lailla kuin mahdollisesti toisilla. Eli tässä suhteessa on aivan oikein, että hieman katsotaan sitä palkanmaksukykyä, mutta nyt tämä palkkakatto, joka rajoittuisi vientiteollisuuden palkankorotuksiin, se on puhdasta ö, sosialismia. Se on askel siihen suuntaan. Ei kuitenkaan nyt vielä mihinkään puhtaaseen suunnitelmatalouteen, mutta askel sosialistiseen suuntaan, jossa lähdetään hyvin rankalla kädellä rajoittamaan vapaata markkinataloutta. Toki markkinatalous eroaa, kapitalismista, raakasta kapitalismista siinä, että markkinataloudessa on regulaatiota, sääntelyä. Sitä tietysti tarvitaan, mutta jossain mielestäni on siinä, siinäkin kuitenkin rajansa. Kiitos, että katselit.